Ali para outra porta, essa. Aqui, ó. Para outra porta, essa. Babbiamo. Onko tuossa isän? Yksi kantaa pallaa. Sen sä voit jotenkään ihan hirveä. Tämä on piilo. Opi. Ai, näet sä mua opin, että mulla on puussa. Tuolla on yksi läpi. Nyt se menee. Katsotaan se tuolla. Kato, kun se kastelee. Mikä se on? Ja sinä.
Anche un po' messo. Kiitos. Kiitos. Tuo pakkaa. Tuo Thank you.